Hyvää päivää kaikille suppaajille, tervetuloa taas Intti-viikonloppu pariin. Tällä kertaa vedetään vähän CSGO Overwatchia. Mä en tee tällä kertaa yhtä tällaista evidenssiä katoa, vaan mä teen useamman, että tästä tulee sellainen vähän pitempi video, niin kuin mä oon sanonut, että mä tulen tekemään näinä viikonloppuvideoilla, niin vähän pitempiä videoita kuin normaalisti, joten mä teen varmaan muutaman. Ja tosiaan mä varmaan aluksi selitän vaan mitä siellä Intissä on viime viikolla tapahtunut ja mitä tulee tapahtumaan. Ja sitten varmaan vaan ihan perustyyli katon nämä videot läpi. Jees, eikö aloiteta? Eka juttu. Voisin saman tien aloittaa selittämisen tästä Intistä. Eli kaasumaskari, mikä on maskari? Kaasumaskin tiiveyskoe ja sadeasu ja kaasumaski päässä. Mentiin sellaiseen konttiin, missä missä on suspect 4-3, selvä. Täällä on hieno puukko. Mentiin siis konttiin, mihin pistettiin sitten kyynelkaasua. Se oli sellaista harjoituskaasua, se oli laimennettu. Se oli 2%, mutta se silti niinku kuitenkin tekee jotain tuhoa. Ei niin vakavaa kuitenkaan kuin ihan oikea staffi, mutta sen jälkeen sai testata kaikki halukkaat, että niinku ilman maskia, jos halus käydä siellä kontin sisällä. Mä kävin siellä kontin sisällä ja ai että, se vähän kirveli. Ja siinä. Ja perusjuttu. Mitä vittua? What? Mitä tässä tapahtui? Okei. Okay. Selvä. Onko siellä vihollisilla, kun en tiedä. Niin, eli sai testata sitä kyynelkaasuista ihan sellainen ilman maskia. Se ilman kautta, se oli ihan kivan tuntusta. Kurkku ihan tuntui, että se olisi tulessa ja mulla on silmiä kirveli kauhean. Mun kirveli vaan otasta ja kurkkua. Niin sellainen. Ne oli aina paikat, mikä kirveli. Menin sinne konttiin, seisosin hetkeen ja sitten juoksin vitun nopea pihalle. Se vähän tuntui kyllä jonkin verran. Ja sitten mitä muuta. Meillä on se sotilaan peruskoe. Meillä oli luuttuotti sanoa, että tämä kohtuullinen on tässä tiimissä viesti. Tadaa! Ei tullutkaan. No nyt tuli. Mut joo, niin niin, luuttuotti sanoa, että siellä tulee, tää tulee olemaan vähän erilainen päivä, mitä te olette tottunut tekemään. Ja te testataan yksilön, että te pääsette yksilön näyttämään, mihin te pystytte, teet pisteytetään. Ja sen jälkeen tulee vähän jotain sellaista, mitä te ikinä osaa oottaa. No, tehtiin se koe. Sitten se koe tehtiin siinä. Se ei siinä mitään. Eli niinku kaikki, niinku, miten osasin muutamassa, tuli vähän virheitä. Mutta sen jälkeen tuli se, mitä me ei osata oottaa. Luutnantti sanoi, tossa joka jätkälle kartat. Suunnistakaa takaisin tältä leiriltä sinne kotiyksikköön. No niin, ei tässä mitään, että se oli 4 kilsaa, 4 kilsaa sinne takaisin sinne kasarmille. Me oltiin siellä keskellä mettä jossain, ja sitten meillä on vaan kartat, jos piti lähteä siitä vaan vetää sinne päin. Eihän siinä. Me päästiin sinne, niin tosiaan matka oli jo 4 kilsaa, mutta me tehtiin siitä varmaan vähän yli 6 kilsaa, kun me vähän pyörittiin jos ympyrää jossain kaikilla. Ja tää ei näytä koodaa, vaan miksi tää on taas reportattu? Tässä ei mitään ihmeellistä. Mikä yksi botti. Joo, suunnistettiin siis takaisin, ei siinä mitään muuta. Sellainen viikko. Ja ensi viikolla mä saan tietää sen lopullisen ajan kauan mä tullaan olemaan Intissä. Et silloin selvii se, että pääsekö mä kotiin jo tämän vuoden puolella, pääsekö mä kotiin ensi vuoden alussa vai ensi vuoden puolessa välissä. Että se selvii sitten ensi viikolla. Ja ensi viikolla mulla on vähän lyhyemmät lomat. Mä tuun lauantaina lomille ja sitten lusutetaan takaisin. Ja mulla tulee kiire tehdä joku video. Ja sitten muuten yksi peli. Me kuvattiin Mikkomiehen kanssa eilen. Tos perjantaina kun tuli lomille. Sellaista peliä kuin PT. En tiedä kuinka moni on sit kuullut, mutta se tulee olemaan aika iso juttu jossain vaiheessa. Me kuvattiin sitä, me ei nyt täks viikossa mä en saanut sitä, koska siinä tulee kiire renderöiden. Mikko miehen pitäisi siis renderöiden eikä sellainen, että se pystyy editoimaan Vegasissa. Siinä menee hetki. Ja sitten mun tässä vähän leikata sitä, koska me ei oikein tiedetty vielä mitä siinä piti tehdä. Mun piti leikata sellaisia kohtia pois. Mut se peli on fucked! Se se on siis teaseri tulevalle pelille. Ja tämän pelin nimi tulee olemaan vissiin Silent Hills.
ja se on Hideo Kojiman kehittämä. Eli siis Hideo Kojima tekee seuraava Silent Hill, ja se oli teaseri sille Juman kautta. Siis niinku Mikkokin puhuu. Outlastit, kaikki amneesiat, Outlastit, Slenderit, kaikki nää jää kakkoseksi sille. Se on niinku, se on brutaali. Mä pelasin sitä, nauhoitin sitä, se on oikeesti fucked se peli. Mä jossain vaiheessa, jossain varmaan intti-viikonloppun aikana mä teen sit tota jutun, varmaan sen videon, kun mä saan kaikki klipit itselle, niin mä teen siitä sen jutun. Siinä nyt näkyy vähän sitä fucked juttua, mutta ei niinku kaikkea koko sitä demoa. Ja tota, se tosiaan on, jos teillä on PlayStation 4, te voitte ladata sen tota sieltä Storesta ilmaiseksi. Suosittelen, jos olette alle 18, suosittelen oikeesti harkitsemaan sitä. Tota, joo, että sit tulee jossain vaiheessa videota, mä en tiedä milloin, ja siinä mä selitän nää kaikki samat asiat tästä kaasumaskista ja suunnistuksesta tällaista, koska mä siis tätä kuvattiin eilen. Mä ootin, että mä olisin saanut sitä täksi sunnuntaiksi, mutta ei sitä vasta myöhemmin, joten silloin tulee nää kaikki samat asiat. Joo. Oho, Suspect 97. Mitä tästä, miksi tää on reportattu? Ja näitä edes koodaava. Tässä mielenkiintoinen juttu. Joo, siinä siis kaikki tällä story tai ihme asiat, mitä mä selittää, että keskitytään nyt vähän enemmän tähän systeemiin. No. Okei, okay, CT-t voitti. Ja itlaama. Onko tää raportattu griefauksessa, kun tää vahingossa ampui sitä omaa siinä yhdessä kohtaa, mutta sekä ei kuollut siihen. Se taas pysähty. Pommi on maassa. Kuka ei ottanut sitä? Se on tossa just tonne edessä. Okei. Okay. Mitä se tekee? Jos se heittäisi jotain ihme headshotteja tällaisia, sitten mä ymmärtäisin, miksi se pysähtyy, jos se kytkee niitä pois päältä tai tällaista näin, mutta kun se ei tee mitään sellaista, ellei se nyt ala vetämään. Kyllä, että on se näki ihan selkeästi siellä, toi ihan perus shittiä. Ja mitä ihmeellistä, se oli yksi jäljellä, se on siellä kulmassa. Mä saatiinko se siellä kulmasta myös huomannut? Okei, okay. Se loppui siihen. Joo, no en pidä minä nähnyt mitään, tai insufficient evidence, submit verdict, näin. Joo, mä tota, nopea leikkaa seuraavaa, mä tota, homman tohon vaan sen seuraavan Overwatchin, jatketaan, yes. Perbe, katsotaan missä seikkailla tällä kertaa. Ja mä tosiaan syön pizzaa tässä. Okei, okay. Suspect, mikä mappi tää? Mä oon Castle. 39.11, okei, okay, selvä. Tää on jo lupaava. Se idlaa. Okei, no niin, mutta on action menossa. Suspect heräs henkiin. What? Okei, okay. Siinä sinäkin. Se kuoli jo ennen kuin se edes kerkes. Okei, okay. Ohi. Joo. Tää alkaa olla aika selkeä tässä vaiheessa, hyvä. Ihme heilautus oli. Tulenko tän lisää ihme heilautuksia? Okei, okay, no se ei ollu heilautus. Tän tuomio on aika selvä. Tietenki voisi olla tuuriakin, mutta en usko. Hmm. Tässä
statseja. 43-11. Ja sillä on mun yhdellä kaverilla on vielä paremmat, se, että jossain vaiheessa jotain 50 jotain ja jokin verran kuolemia, mutta se ei kooda. Mutta tää on aika selkeä. Niin me hedut tulee koko ajan. Sijan ehkä tappo oli ihmeellinen, se vaan kääntyy ja pammeen. Ennen kuin se tähtäisi tän, se kuoli. Joo. Sellainen. Oho. No silti aika tasoissa. 12-11 katsoo tota peliä. Et veikkaa, että jonkin verran häviöllä sitten suspekti päättyy. Fuck it, ja pisti koodit päälle. Mulla ei tässä mitään selitettävää, kun tää on aika selkeä keissi jo. Haluan nähdä jotain överiä. Suspect, näytä mulle jotain överiä. Voi jotain överiä, no tästä lähtee. No. Joo. Joo, juoksee päättömästi täällä ihan. Terrorists win. No, me ei pitää vaan kattoo tää nyt loppu, et päästä antaa tälle tuomio. No on aika 100% varma, että siellä on VH ja aimbotti päällä. Muista jutuista ei tiiä. Ei oo näkynyt mitään muuta. Speedhackia. Juu, siitä niin. No niin. Here we go. Taas ampui se ennen kuin se skäty ympäri. Mihin tässä? Tässä on vain demo buki. Se näyttää, että se kuolee se vihollinen ennen kuin taas kääntyy. Jotko tulis kaikki kerran, tää saa hyvin pommittuna. Papa pommittiin yritetty. Mä olisin näkyy, että tää vetää jollain nikevillä tai avikalla. Jos se on mielenkiintoista. Nousko pettelee vaan avikalla päihin. Sieltä mä sitten nähnyt koko jätkää, tulee ihan edu. Onks tää muuten eka selkeä kooda, mikä meillä on tota ollu Overwatchissa niinku, mitä me ite spekataan. No niin, se tulee. Mitä me niinku ite spekataan. Meillä on yksi selkeä koodari ollu, mikä tota mitä me spekattiin niinku väärää jätkää, mutta me, sen tiimissä oli tota tuo hyvä kooda siellä selkeästi. Sellainen on. Mennäänks Dessulla, holy shit. Äänet on vähän kovalla. Pitää laskea seuraava. Miten se ammuis jotkut tää? Okei, yksi roundi enää, niin tää loppuu. Eli enää hävii tätä roundia tai jotain.
Mikä on aika epätodennäköistä. Poimitsi Jesson tuolta. Okei. Okay. I've planted the bomb. Tää on ihan just ohi. No. Joo. Se niinku vastalausetta tähän näin niinku mun tuomio, että niinku näin ja näin. Tältä näyttää, eikö ookki ihan ok, kohtuullinen. Joo. Ja mulla on tota, kuten huomaatte varmaan tosta noin ihan kohta. Mulla on puhuttu ränkki siinä välissä, kun viime jutussa. Mut jees, mä ootan, että tulee seuraava Overwatch, mä kuvaan sen. Joten BRB taas vaihteeksi. Juu, en kuvannutkaan enempää Overwatch. Päätin mennä pelaa Deathmatchia ja huvikseni. Joten jees. Katsotaan, mitä tapahtuu. Oho, mennä CTlle, vittu. AVP-aika. Katsotaan, vedetään vähän no-scopea avikalla, saatana. Se ei ole vähän no-scope, mutta ihan se on. Mut melkein. Vittu, mulkku. Kana! Vittu. No, mä oon vikka saman tien kädessä. Mulla on loko tämän kanssa. Missä on kaikki viholliset? Siellä juoksee joku hompeeli. Vittu. No. Pink. Boom, bitch. Au. Näin, vähän nousi kupea vähän siitä vittu. Ottakaa kodi on nyt mallia. Ei ihan osunut kanaa. Ai vittu, silläkin oli avikka, perkele. Faggot. Ohi vittu. Miten mä ammun tosta ohi? Noo, tippuhan se. Fucking faggot. No niin, avikalla ekstra pisteitä. Olen ok tämän kanssa. Vittu se olisi. Okei. Vittu kuole. Oo! Mä osuin! Se kutee. Mutta hauskaa, kun osuu tällä noskopalla. Se meni muuten ihan pään vierestä. Ai ai. What up? Oh, fucked! Se meni putke. Mulkku. Quick scope, bitch! Joku tälleen vetäs vittu. Oikeassa elämässä, jos on aika pro. Vaikka mä en tykkää quickscopettamisesta tai tällaisesta, mutta CS on vähän hauska. Ai, sehän vetäs. Varap. No.
jotain nelosia ja uunata porukkaa sille. No nyt on avikka taas vittu bonuksella. Perse. Okei. Okay. Very good shot! Tästä tulee joku... Ohi. Se oli mutta taisi olla muuten no-scope, minkä se ampuis toi Venom. Älä skarkaile, poika. Syö pizzasi. Wow, god. Au. Aamulla on avikka, perkele. Ohi. Vittu. Mulkku. Ai ai vaan ilke. Noniin, aika trekt. Bitch. Joo, mulla ei mitään kahemmin selitettävää tässä näin, mä vaan pelaan, joten... Melkein mitään, jos mä vaan selitän kaikkea turhaa. No vittu, se oli paska laukaus. Au. Mistä toi krooka on? Mä haluun tappaa sen. Krooka, krooka. Vähän likkär juu. Siinä se oli, vittu. Oh fuck, ne kevi. Nää mä menin ykköseksi tässä tilastossa. Perigeli. Ohi, saatana. Taas ihan senttien päässä. Tässä alla on joku. No, tippu just. Vittu. Täältä tulee joku. Pitukkaa. Nyt täältä tulee joku. Siinä. Aatan. Tuota yks meni ohi. Vittu. Hyvä tasainen kilpailu ton yhden kanssa. Aalatapo. Jelpe häkkäri. Mitä mä nyt tein? Mitä mä tein? Mä oon pelaa vittu. Tää on nauhoitettu juttu. En mä mitään kooda. Perkele. Siitä. Mulkku.
En mä kooda ollenkaan, vittu. Jospa siis koodaisin teki kanssa näki sitten ne kaikki ohjelmat tässä näin. Ai vittu. Mä otetaan tää muuta aseita, jos noin nyt on niin butthurt tästä avikan käytöstä. Kuole, vittu. Very good shot. Vittu. Joo, mä täällä pysyä vaan aavikas. One in one hit, hyvä minä. Mä kohta menee taas ohi toi yksi väkehti tuolla on pisteessäni. Appara. Sellainen. Ah, oh, jes, mä sain missioni. Perkele. Joo, sellainen avikka ovnake. Joo. En tiedä, katso jos mä saan vielä jotain tähän. Katso mikä toi missioni, jos mä hoidan sen. Eli se joku bullshit, niin okei. Joo. En tiedä loppuuko tää video tähän, näin katsoa nyt. Joo. Jos loppuu, niin hei hei. Jos ei, niin nähdään kohta. Juu, vielä tälleen bonusjuttu. Mä ostin avaimen tähän nyt ja katsotaan mitä tästä tulee nopeesti. Tää aika paskoja. Toi mulla on jossain trackinä. Toi on aika geine. Sitä mä ei kiinnosta. Toi olis vitun dank, toi olis vitun dank, toi olis vitun dank. Nää kaikki olis dank tästä näin. No, nämä kaikki. Tollanen mulla on, tollanen mulla on ollut, tollanen mulla on, tollanen mulla on ollut. Nää on kaikki niinku eteenpäin dankit. Jos sellainen tulee, niin on aika tyytyväinen tähän näin. Gei! Onks mulla itseasiassa vielä lisää laatikoita, mitä voisin avata? Onhan täällä, avataan tällänen. Avaan tällasen nopee. Näin. Tadaa. Avataan vielä tällänen. Mitäs täällä on kivaa? Tää ois kiva, mulla on tollakin joskus, mutta toi ois se parasettu. Toi ois ehkä se superparasettu, mutta toi on niinku kans jees toi M4. Täällä meni Famas Afterimake ohi, sit meni AK ohi, Statrack B2 tonnin meni ohi. Voi vettu! Paljon mulla on vielä cash plus monies. Saanko mä vielä yhtä avainta? €70. Paljon se avain oli? Onko se €79? Älä vittu sano, että se on se €79. GOD DAMMIT!